No terve. Kahtokeen me rakentelin itselleni kuntosalin tänne. Tai en oikeastaan kuntosalia, mutta juoksumaton virittelin tänne pajalle. Sen verran aloitin pajan raivailemista. Vielä tässä on aika paljon tekemistä, mutta jotakin sain aikaan. Nyt on vähän tilaa. Niin. Tää on tosiaan Maurin juoksumatto ja silloin joskus ehkä pari-kolme vuotta sitten sain joululahjaksi. Se nyt on viime aikoina ollut vähän käyttämättömänä, niin se oli oikeastaan tuolla tuvalla meillä. Mä ajattelin, että nyt vie se sieltä pois eestä. Mien siellä kuitenkaan pysty juoksemaan. Siellä on sen verran lämmin sitten aina ja muutenkin tykkään sitten omassa rauhassa juoksenella. Niin nyt on sillä lailla nostalginen fiilis, koska mehän on täällä pajalla ennenkin reenaillut. Mulla oli aikoinaan tässä, silloin kun kilpaa hiihin, niin tuo vetolaite seinällä ja silloin kun jalka oli mennyt, niin voi, tätä seinää tuli tuijotettua kuule aika monta tuntia. Aika monta tuntia. Tuli seinä tutuksi. Siitä tuli vejeltyyn. Juoksumatolla mä en ole oikeastaan koskaan varsinaisesti juossut. Kuntosalilla on joskus niin kuin lämmitellyt juoksumaton kanssa, mutta silloin on ihan ollut tää peruskäyttöroteesi nilikka käytössä, mikä nyt on paikallaan. Mutta nyt mulla on sitten ihan tää juoksujalka tässä, eli veritellään tuo ja kokeillaan juosta. Jees, ei siinä oikeastaan, muutenhan meillä on kaikki niin vaihtoon vaan kenkä ja tuo juoksuroteesi paikalle. Me luulen, että täällä tulee sen verran lämmin tarkenee ihan sortseilla juosta. Ulkona on tällä hetkellä, eilen satoi taas märkää lunta jonkun verran. Tänään on satanut myös märkää lunta ja nyt on tullut vähän vettäkin ja siellä on ihan kunnon loska. Eli aika inhottava keli juosta. Viime viikolla mie juoksin ja on siis juossut viime viikkoina enenevissä määrin. Juoksumäärät on silleen pikkusen lisääntynyt. Eihän ne mitään suuria ole, mutta kuitenkin tällaiselle puujalalle niin ihan riittävästi on tullut rasitusta. Viime viikolla onnistuin sillä lailla liukastumaan tuolla, että me sain tämän jalantyngän kippeeksi ja siihen ei nyt mitään niin kuin päälle päin näkyvää vaurioa tullut. Jotenkin se tuohon sivuun otti tuohon luuhun vissiin tuo holkkipaino ja sitten se oli melko kippi. Monta päivää ei tullut mieleenkään lähteä niin kuin, juoksulenkille, mutta kyllä mä nyt sain sen, me muokkaili aika paljon nyt sitten tätä holkkia, niin me sain sen, eli holkki on tämä kova kuori tässä, mihin tuo jalantynkä asettuu. Me sain sen nyt silleen, että se ei sitten kohdistanut siihen kippeille alueelle sitä painetta niin paljon, ja sitten se on siitä rauhoittunut, eli katsotaan nyt miltä se alkaa tuntua, kun kokeilee tässä matolla juosta. Tässä nyt ei ainakaan sit semmoista liukastumisongelmaa ole ja mattohan aavistuksen joustaakin tuossa alla, niin se sitten auttaa myöskin siinä, että ei tuu sitä iskutusta niin paljon tuonne jalantynkään. Juoksukunto on tällä hetkellä muutenkin huono, mutta ajatuksena, että sillä lailla juoksennellaan, että ihan semmoista ihan peruskestävyyshölkkää ja etenkin tää on nyt semmonen oikein tunnustelulenkki vaan, että kunhan nyt vähän sais lönköteltyä. Mä ajattelin, jos nyt vaikka puoli tuntia tai jotain, riippuu tietenkin miten se tuo tynkä sitä juoksemista sietää ja sitten se, että osaanko me tuossa juoksumatolla yhtään juosta. Tää on tosiaan tää juoksuproteesi on tämmönen hiilikuitukäkkyrä ja sitten tähän on tämmönen irtopohjallinen. Eli tämmönen vähän niinku kengän pohjaa muistuttava juttu. Tää on vaan tämmönen. Mulla on joskus ollut tässä liimattunakin jonkunlainen pohja kiinni. Ei siinä muuta kuin asetellaan paikalleen. Itse asiassa tässä jo ostin
irtonastoja. Vähän vois semmoista niinku talvijuoksua varten niin nastoja viritellä tuohon ja lenkkariin myös. Niin täytyy jossain vaiheessa katsoa, jos semmoista tekisi. Sitten ei muuta kuin tää käyttönilikka pois. Tapahtuu niin, että tässä on niinku 4 ruuvilla tää tässä holkissa kiinni, niin 2 ruuvia kun tuosta löysyttää, niin silloin sen saa ton nilikan pois. Jos suopi noin. Eli tuolta kun ottaa aina tommoset vastakkaiset, niin sit nämä 2 vastakkaista ruuvia, niin ne pitää ne säädöt. Eli ei sit muutu nuo nilikan kulumat tuossa, kun laittaa takaisin. Sama homma tässä juoksuproteesissa, eli täällä on pari ruuvia, mihin ei kosketa. Ne pitää nuo säädöt vastakkaisista ruuveista aina vaan sitten aukastaan. Pysyy säädöt kohdillaan. Katsotaan tulluko tästä mitään. Ihan aavistuksenhan tässä on semmonen, että ei auta hyppi. Pää jysähtää muuten katto. Tullaanpahan juostuun nätisti, ei tuu pompittu niin paljon. Nyt pitäisi olla startti. Tässä on todella himmeä tää näyttö, kun tässä ei ole valoa. No niin, nyt lähti 2, 1. Mikähän tässä on mulla tää nopeus. Laitetaan nyt vaikka 6 kilsaa tuosta jo pika-asetuksella, että alkaisi päästä niinku juoksemaan. Ui. Vähän ehkä enemmän pitäisi saada vauhtia, että tuntuisi juoksemiselta. Sitten laitetaan 8. Ai niin, pitäisi laittaa vielä sykemittarikin päälle, niin saadaan dataa tästä hommasta. Hei, siinä ihan tää juoksemiselta tuntuu, mutta on kyllä aika jotenkin vähän outo onhan se. Kai tässä kuitenkin kunnon saa kasvamaan. Tää on nyt niinku laitetaan 9 kilsaa tunnissa. No tää voisi olla semmonen aika niinku kevyt. En tiedä miten se tuo mikki toimii tuossa paajassa, jos se hyi heiluu, mutta en tiedä. Kyllä kai tää nyt oikeesti niin kai tässä nyt kuntoonsa saa vähän kohotettua. Onhan tää siis tympeitä, kun on tottunut ulkona juoksemaan, mutta just nyt kun on tämmöiset säät, että oikeesti on tosi hankala juosta, etenkin tämmöisenä invalidina puujalakana, niin ajattelin, että tämmöisiin tilanteisiin niin tää matto voisi olla aika kiva. Näköjään maksimi tässä on 13,6 kilsaa tunnissa, niin ajattelin, että katsotaan vähän miltä se tuntuu. Kestänkö me matolla enää? Tää nyt niinku alkaa tuntua jo silleen juoksemiselta, että tuolle jalantyngälle niin se on aika kovaa paukutusta tuo juokseminen, niin sit semmoset pidemmät VK-lenkit niin kannattaisi tehdä ihan silleen hiihtämällä ja pyöräilemällä ja näin, että hyödyntää sit sitä juokseminen tämmösiin vähän vauhdikkaampiin
mitä tällä nyt pääsee. Että ei tällä mitään hirmuvetoja oteta. Oli tuo nyt ihan hyvät lämmöt sai, kun otti vähän tuohon vauhtiin enemmän. Kyllä tähän nyt löytää semmosen niin kuin rennon, sillä lailla rennon, että ei tarvitse miettiä noita koipia, että mihin ne sattuu tuolla matolla, vaan ihan menee kivasti. Kun ei ole matolla paljon juossut, niin omaa totuttelunsa vaatiihan se sekin. On se siinä. (7.1) hän sanoo. Polari sanoo, että 6.44. No. Pientä heittoa on siinä, mutta ei mitään isoa. Mielenkiintoista, mistä se ottaa. Kai se jostain joku kiihtyvyysanturihan, onhan niissä niitä, niin siitä kai se ottaa. Tää on tosiaan se Vantake V3 on tää mittari. Mä pistin tommosen kangasrannekkeen tohon, niin sen saa vähän silleen tarkemmin säädettyä, kun yölläkin tulee piettyä. Mä nimittäin yöllä mittailen näitä leposykkeitä ja just sykevälivaihteluita ja näitä, niin sitten pallautumista ja näin, niin se on ihan, tää on ollut hyvä mittari siihen. Se antaa sitten vähän palautetta asioista. Mutta siis tää juoksumatto on oikeastaan aika hyvä nyt sitten kyllä tälle proteesille, koska tuolla ulkona juostessa ongelmahan on vähän ollut aina se, kun täällä on sattunut olemaan nämä soratiet, missä pitää juosta, niin sit kun on irtosorraa, niin tuohon kun aina sattuu joku semmonen kivenmuhja ja muuta, niin sit se vääntää ja kääntää tätä holkkia. Tässä on semmosia turhia vääntöjä tässä ei tule, mitä tuolla ulkona tulee tuohon tynkään. Eli periaatteessa niin kuin pidemmän treenin, pidemmän matkan pystyy juoksemaan niin vähemmällä rasituksella tähän jalan tynkään. Siitä aika kiva juttu. Ja tietysti kun tässä on se, että kun tämä meikäläisen jalan, tää on niin lyhyt tää jalan tynkä tässä, niin se on hirveän pieni se, mistä tähän saa tuen otettua, ja se paine tulee tosi isolle alalle. Ja sitten kun on tämmönen vipuvars tässä, niin se kun vääntää tätä tynkää, niin kyllä siihen, se on niinku se ongelma, että pituutta saisi olla, ei haittaisi. Tommonen, kun olisi pitempi, niin sitten siitä hyötyisi aika paljon tämmöisessä juoksuhommassa. Toinen nilikka. No. Kiitoksia tämän videon katselusta. Me lähden tästä vielä vähän jumppailemaan ja lämmittelemään saunaa, niin palaillaan seuraavan videon parissa. Ei kun morjes.